parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Moikka taas pitkästä aikaa. Viikot vyöryvät ohitse käsittämättömällä vauhdilla, mutta vihdoin sain väännettyä uuden videon pihalle. Ja mikä olisikaan parempi comebacki kuin kolmas osa sarjassamme Viisi aavemaista ja selittämätöntä kuvaa. Lösähdin taas kerran sohvan pohjalle läppärin kanssa ja lähdin rohkeasti metsästämään kuvia, sellaisia, joita tämän sarjan videoissa on totuttu näkemään. Tarkoituksena oli löytää mahdollisimman monta vähemmän tunnettua otosta, jonka takia etsintä päättyi usein Redditin keskustelulangoille. Mukaan mahtui siitä huolimatta myös tunnetumpaa materiaalia. Ja tässä kohtaa pitää kai taas ilmoittaa, että video saattaa sisältää jännittävää materiaalia, joten olehan varovainen. Eräs mies päätyi hankkimaan asuntoonsa liiketunnistimella varustetun 360 asteen turvakameran, jonka voi asettaa räpsimään kuvia aina, kun liikettä havaitaan. Kuvat sai kätevästi myös suoraan omaan kännykkään. Taloa vartioi suurikokoinen saksanpaimen koira jo ennestään, mutta kun kotipaikkakuntasi on Skutsi, et voi koskaan olla liian varma. Kameran asennettuaan Miekkonen oli hilpaissut pubiin ystävänsä seuraksi. Hän oli tuskin ehtinyt laskea tuoppiaan pöytään, kun kamera lähetti ilmoituksen kännykkään. Siinä luki, liikettä havaittu, ja näyttöön avautui kuva tyhjästä olohuoneesta. Pimeys on todennäköisesti heikentänyt kuvan laatua, eikä siitä välttämättä ensisilmäyksellä huomaa mitään erikoista. On kuitenkin erotettavissa, että olohuoneen perällä seisoo hahmo, jonka pää peittää seinällä roikkuvan taulun. Kun kuvaa käsiteltiin kirkkaammaksi, voidaan jo melko varmasti sanoa, että asuntoon oli tunkeuduttu. Ottaen huomioon, että hahmolla ei näytä olevan paitaa päällään, ja että kuva napattiin nopeasti sen jälkeen, kun asunnon omistaja poistui paikalta. Voi olla mahdollista, että tunkeutuja oli ollut piilossa, odottaen, että omistaja lähtee talosta. Tiedetään monia kuumottavia tapauksia, jossa kodittomat, rikolliset tai muuten vain omituiset yksilöt ovat piiloutuneet ihmisten koteihin, ja kun asunto on tyhjillään, he kuoriutuvat piilostaan ja käyvät esimerkiksi suihkussa tai hakevat ruokaa jääkaapista. Tämä saattaa olla yksi niistä tapauksista. Miksei koira sitten ajanut tunkeutujaa käpälämäkeen? Ellei koira ole siihen erityisesti koulutettu, ne harvoin hyökkäävät tuntemattoman ihmisen kimppuun, silloin kun paikalla ei ole omistajaa, jota täytyisi puolustaa. Sitä en osaa sanoa, miksi kameraan tallentui vain yksi kuva. Jos hahmo on sipsutellut pitkin kämppää, luulisi kameran napanneen useamman kuin yhden kuvan. Mutta sen tiedän, että tuollaisen kuvan jälkeen ei olisi kovin mukavaa lähteä kotimatkalle. Skotlannissa sijaitseva, vuonna 1350 rakennettu Tantallonin linna kärsi mittavia vahinkoja Englannin sisällissodassa 1600-luvulla, kun sitä tulitettiin lähes kahden viikon ajan, ennen kuin varuskunta antautui. Jäljelle jäivät rauniot, jotka nykyisin toimivat turistikohteena. Vuonna 2008 mies nimeltään Oliver Cromwell kaivoi kameran esiin ja nappasi kuvan linnoituksen sisältä. Hän ei osannut aavistaa, että siitä tulisi yksi aikamme tunnetuimmista kummituskuvista. Korkeuksista, aidatun ikkuna-aukon takaa, erottuu jotain omituista. Aavemainen hahmo silmäilee kuvaajaa turvaverkon lävitse, pukeutuneena asuun, joka voisi olla suoraan 1400-luvulta. Linnassa ei käytetä mallinukkeja rekvisiittana tai historiallisiin asuihin pukeutuneita oppaita, joten nämä vaihtoehdot ovat pois laskuista. Professori Richard Wiseman, joka tunnetaan myös piinkovana skeptikkona, oli ymmällään otosta tutkittuaan. Hän käytti apunaan kolmea eri pikselieksperttiä, jotka eivät löytäneet viitteitä kuvan muokkauksesta. Ainoa järkevä selitys tuntui olevan, että linnassa vieraileva turisti halusi fiilistellä historian havinassa ja pukeutui sen mukaisesti. Entä sitten se vähemmän järkevä selitys? Mutta näkevätkö silmämme vain sen, mitä haluamme nähdä? Hahmo on kuitenkin sen verran epäselvä, ettei sen ulkomuodosta
tai pukeutumisesta voi olla täysin varma. Oli miten oli, vaikka otos sai laajaa huomiota, ei kukaan ainakaan tähän mennessä ole ilmoittautunut kuvassa näkyväksi mysteerihahmoksi. On monia syitä, miksi valvontakameroiden tallenteet hyppäävät aina silloin tällöin valvontakopin monitorista netin kiertoradalle. Syynä voi olla esimerkiksi varkaan tunnistus, kassahenkilön uroteko tai vitoskäytävälle paskova herrasmies. Tämä kyseinen tapaus on kuitenkin poikkeuksellinen. Yhdessä Ralphs-kauppaketjun monista myymälöistä, sisäänkäynnin vieressä olevan elokuva- ja peliautomaatin luona seisoo naishenkilö, jonka olemuksessa näyttää olevan jotain pahasti pielessä. Naisen pää on taittunut luonnottomaan, niskoja katkovaan asentoon. Kuvan levittyä eri puolille nettiä, ihmiset alkoivat nopeasti kiistelemään, mistä tämä voisi johtua. Luonnollisin selitys lienee, että kuva on otettu vain oikealla hetkellä, silloin kun nainen on heilutellut hiuksiaan. Voisiko kuvalle olla niin simppeli selitys? No, jos kaikki olisivat sitä mieltä, tuskin se olisi lähtenyt levitykseen alun perinkään. Kuvassa näkyy, kuinka henkilön pää on taittunut sellaiseen takakenoon, että leuka sojottaa korkeampana kattoa kohden, otsan ollessa reilusti alempana. Voit kokeilla itse peilin avulla, kuinka helposti temppu sinulta onnistuu. Ehkä kyseisellä henkilöllä on vain todella taipuisat niskat ja kunnioitettavan dramaattinen hiusten ravistelutyyli. Mutta kuvassa on joka tapauksessa jotain todella häiritsevää. Varsinkin, kun sen kääntää ylösalaisin. Jotkut uskovat, että nainen on riivattu, tai että kyseessä ei ole ihminen laisinkaan, vaan sellaiseksi naamioitunut olento, jonka mutaatiohäiriö onnistui tallentumaan kameraan. Silmät näyttävät myös joltain muulta, kuin miltä silmät yleensä näyttävät. Mikä voi tosin selittyä sillä, että näin pitkälle zoomatessa kuvan pikselit voi laskea yhden käden sormilla. Minkälaisia fiiliksiä tämä kuva herättää? Voisitko kiltisti kommentoida videon alle, ettei tässä ole mitään epänormaalia, jotta voin palata takaisin normaaliin unirytmiin? Redditiin avataan aina silloin tällöin keskustelulankoja, joissa kysellään, mitä paranormaalia, omituista tai pelottavaa ihmiset ovat elämänsä aikana kokeneet. Useimmat saavat kerättyä kokoon vain muutamia kommentteja, mutta toisinaan randomisti valikoitunut lanka saa tulta ja vauhtia alleen, jolloin lukijat pääsevät nauttimaan sadoista uniikeista tarinoista. Eräs henkilö lähetti juuri tämänkaltaiseen keskustelulankaan kuvan noin 3 vuotta sitten. Hän oli itse saanut sen sähköpostinsa ystävältään, joka oli ikuistanut kauniin hetken tyttärensä kanssa. Tarkoitus ei kuitenkaan ollut vain terveellä äiti-tytär-suhteella leveily, vaan syy kuvan lähettämiseen löytyi jostain muualta. Asunnossa oli kuvaushetkellä äiti, tytär ja kuvaaja kameran takana. Mutta kuvan perusteella näyttäisi siltä, että heillä oli seurassaan myös ylimääräinen vieras. Miten oli mahdollista, että tuntematon hahmo oli ilmestynyt filmille kuin tyhjästä? Heillä ei ollut aavistustakaan. Ja lopulta nainen kutsui kotiinsa niin sanotut alan asiantuntijat, jotka eivät kuitenkaan löytäneet kojeillaan tai mittareillaan mitään paranormaaliin viittaavaa. Redditin keskustelulankaan kuvan jakanut henkilö ei jaksa uskoa, että hänen ystävänsä olisi vain lavastanut koko homman. Hän tunsi naisen vuosien takaa ja näki, kuinka poissa tolaltaan hän oli jälkeenpäin ollut, ja kuinka paljon rahaa hän oli näihin asiantuntijakäynteihin tuhlannut. Hän halusi myös lisätä, ettei alkuperäinen kuva ollut näin täydellisesti rajattu otos, vaan sitä oli rajattu jälkikäteen sähköpostia varten. Katsotaan kuvaa hieman tarkemmin. Hahmo näyttäisi olevan lapsi, tyttö kenties. Omituisesti hän tuntuu seisovan paikoillaan, mutta hulmuavat hiukset antavat puolestaan vaikutelman liikkeestä. Ja vaikka kuva on liian epäselvä, että voisi olla varma, tuntuu kuin hahmo katsoisi joko äitiä tai tytärtä, tai suoraan kameraan. Markkinat tulvivat tätä nykyä kaiken maailman älylaitteita, ja kuten tiedämme, osa näistä on suunniteltu kodin turvallisuuden lisäämiseen. Eräs tällainen tuote on älyovisilmä,
joka ilmoittaa ovelakävijöistä suoraan kännykkään ja tarpeen vaatiessa myös kuvan tai videon kerran. Kätevä laite kaupustelijan tai ikävän sukulaisen ignoroimiseen, mutta toimii hyvin myös varkaan naamavärkin ikuistamiseen. Noin vuosi sitten eräs henkilö päätti jakaa Reddittiin kuvan asuntonsa etuovelta, jonka ovisilmän kamera oli tallentanut. Julkaisu keräsi huomiota, nousten Redditin etusivulle, ja yleisön pyynnöstä hän antoi siitä hieman taustatietoa. Hän kertoi aluksi saaneen useita ilmoituksia, joiden mukaan ovisilmä oli havainnut vierailijan. Hän katsasti muutamia sovelluksen lähettämiä kuvia, mutta kaikissa näkyi vain tyhjä kuisti, joten hän epäili sensorin nappaavan ohikulkijoiden tai kulkukoirien liikkeitä. Hän jakoi väitteidensä tueksi ruutukaappauksen kännykästään, josta käy ilmi, että ovisilmä lähetti ilmoituksia useana eri päivänä, ja että kellonajat sijoittuivat kaikki joko keskiyöhön tai aamu 4 paikkeille. Ilmoitukset jatkuivat, ja lopulta kännykän näyttöön avautui kuva, jota hän ei varmasti olisi halunnut nähdä. Moni on sitä mieltä, että yöllisellä vierailijalla on naamari päässään, ja toiset ajattelevat efektin johtuvan valaistuksesta ja vahvasta silmämeikistä. Joka tapauksessa muukalaisen eteenpäin kumartunut asento, vieno hymy ja ovisilmään kohdistunut katse on vähintäänkin karmivaa. Oliko sama henkilö käynyt ovella myös aikaisemmilla kerroilla? Kyse voi olla tietysti vain pelkästä pilailusta, mutta niin myös murtokeikan suunnittelusta tai jostain vielä pahemmasta. Kun olet seuraavan kerran menossa nukkumaan, kuvittele tämä ystävällinen muukalainen ovesi ulkopuolelle. Hän vartioi untasi ja pitää huolen, etteivät painajaiset löydä luoksesi.